No niin, mä ajattelin tässä videossa kertoa, että mitä Marvel Rivalsin Season 1 toi meille peliin. Mitkä on uudistukset, mitkä on kaikki muutokset pelissä, kaikki mitä pitää sisällään. Käydään ensimmäisenä Battle Passin läpi. Battle Passi eroaa Season 0 siitä, että tää on puolet pidempi ja tää maksaa puolet enemmän. Ensimmäisenä skininä on Venom Loki skini, ihan ok. Sitten samalta sivulta saadaan myös Moon Knight skini, mistä mä en oikeastaan näe mitään järkeä, koska ränkkirevardeista sai, jos sä pääsit Gold 3 tai yli, sä sait Moon Knight skinin, mikä muistuttaa aika pitkälti just tota skiniä. Mutta se on Moon Knight skini, se on hieno. Sitten ehkä hienoin skini koko Battle Passissa Rocketin skini, länkkäri skini. Sitten tulee Penny, ihan perussininen, ei tässä ei mitään ihmeellistä. Magneet on pirun hieno skini. Neymorin skini, no en tiedä mitä mieltä on, mutta joo. Sitten tulee tämmönen Gallery Guardi. Iron Manin skini, ihan hieno. Adam Warlockin skini, mikä on mun mielestä ihan sairaan hieno. Ja sit Scarlet Witchin skini, mikä on myös hieno. Ei siinä mitään. Sitten Wolverinein skini, hirveän hieno. Semmonen highlight intro. Siis ei se nyt voinut olla noin, ei toi ollut se highlight intro, se vaan oli noin pitkä. No joo, hieno skini. Ja sit tulee Gallery Guardi. Siinä oli Battle Pass. Täällä on myös eventti, eli nää Mr. Fantastic jutut ja nää. Ja täällä on niinku erilaisia tehtäviä, mitä pitää suorittaa tai ei pidä muuta suorittaa. Ja saa palkintoja. Ja täällä on sit Thor-skini odottamassa, kun sä oot suorittanut nää kaikki. Mä en tiedä näkyykö se tästä jo. Tässä näkyy tämmönen Thor-skini. Hieno. Uudet hahmot, mitkä tuli. Invisible Woman. Tästä tulee sitten erillinen video, miten tää toimii ja niin poispäin. Ja sitten Mr. Fantastic. Ja nää on niinku lähes jokaisessa pelissä tällä hetkellä. Eikä ne ole mun mielestä erityisen hyviä. Storessa meillä on uudet skinit. Meillä on Mr. Fantasticille skini ja meillä on Invisible Womanille skini. Nää tulikin jo viime seasonilla. Uusi turnaus. Joo. Ja uusi pelimuoto, tai no siis uusi mappi ja pelimuoto, mitä sä voit pelata pelkästään, jos sä olet tänne. Mut se tulee myös kompissa ja Quick Matchissa, mutta se tulee randomina. Tää on niinku työntömappi. Eli ensin toinen tiimi työntää ja sitten toinen tiimi työntää ja toinen puolustaa. Ja kumpi työntää enemmän sitä pointtia. Rank-resetti oli sellainen, että mä olin Diamond 2 ja mä tipuin Goldi 3. Ja niin. Täällä on myös, harmi kun mä en nyt tätä ei pysty näyttämään, mutta Gold Rankille kun pääset, niin saat Blue Shield skinin Invisible Womanille. Joo. Mut siinäpä on ne isoimmat muutokset, mitä no käydään nyt läpi vielä. Eli meillä on Collaboration Celebration of Marvel Rival Launch. Niin tässä on nyt näitä
eri Marvelin näitä, mun mielestä on eri Marvelin pelejä. Ja ilmeisesti se suoritat jotain, niin niissä peleissä tai jotain, niin sit sä saat auki jotain ihmeellisiä juttuja. Joo, eli tässä oli pitkälti tää uusi seasoni. Meillä on myös tämän seasonin aikana tulossa 2 muuta hahmoa, eli The Thingy ja Human Torch. Ne tulee sitten jossain kohtaa tässä seasonilla. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja joo. Tilaa kanava, tykkää videoista, kommentoi millaista Marvel Rivals sisältöä haluaisit nähdä. Mä silloin kun ensimmäisen videon tein, mä ajattelin, että ei mitään kommenttia tai näyttökertaa tuu, mut olin positiivisesti yllättynyt, että pari oli eksynyt paikalle. Kiitos siitä. Jees, moi moi.